Joo. Mutta nyt kovin vauhti on. Mä en oikein... No, mä koko ajan saan kovemmat vauhdit. Mutta ihan hienosti menee. Mä en ikinä oo käynyt sunkaan kiipeilemässä. Ei oo käyty, joskus pitäisi mennä. Sä voisit vähän neuvoa mua. Mitä? Voisit neuvoa minua vähän. Että kuinka hyvä sä kiipeilijä nyt oot? Nuorena mä oon ollut oikein hyvä, mutta en mä enää... Ja nytten? No en tiedä, en oo kokeillut. Nuorena saisit voinut päästä jonkun vihreä-oranssin. Vaikka mitä, mä kiipeilin puissa ja flängasin niillä puista toiseen. Leikin Tarzania lapsena.